No Pirkko täs, terve! Tänään me ajattelin näyttää vähän tämmösiä taikatemppui. Ja me olen joskus silloin tosi kauan sit, kun me olen ollut pikku tyttö, niin me olin semmosen yhden taikurin opis. Ja miehän sit, kun me olen tällainen multitalentti, niin olin jo silloin. Miehän opin hirveän helposti ja hyvin kaikki temppui. Kun taikurihan on aikamoinen semmoinen viihdyttäjä, niin mä ajattelin tämmöisen pienen taikasoon sit tässä vetästä. Mun toi taikasauva on hukas ja mä löytän niitä koirailmapalloika mistään. Et mä olisin näyttänyt, että miten niitä tehdään, mutta katsotaan sitten, jos me jonkun muun videon sitten siitä kekkasen. No ensinnä, niin minulla on tässä tälleen tämmöinen värityskirjo. Ja miten päin tää? Joo, näin päin tää oli. Juu. Ja sit minä tässä ajattelin näyttää tälle, että kuin se on este, se on ihan tyhjät sivut. Niin, ja sitten on sit tulee nuo ääriviivat sinne. Ja sit viimeisen, niin kun minä tästä teen taikoja, niin sit siitä tulee se lopullinen, että siellä on. Kato, sehän onnistuu. Voi joku, että me olen kyllä sit taitava. Voi hyvä he. No sitten ajattelin näyttää tämmösen tulitikku tempun, kun minä olen siis hirveän hyvä. Miten näkyykö se edes? Kun minä tässä kun tää on varmaan liian ylä toi kamera, niin minä tässä työntän tälleen näin, niin siinä on kato ihan sama kuva molemmin puolin tikkuaskukkaa. Katsotaan vaikka itekin. Niin, juu, sitten. Sitten minä keksin tämmöisen tempun ihan itse tuossa, että miten saa suurennettua hetkessä kuppi kokoa. No, tässä on se tällainen tavallinen kuppi. Sitten mennään vaan kaappiin ja otetaan isompi kuppi sieltä. Sitten on isompi kuppi koko. No niin, ei tässä muut ihan mahdottoman hieno taikasohan tässä tuli. Ja sit katsotaan, joskohan minä niitä koirailmapalloja jostain saan käsiin, niin minä sit niitkin näytän vähän, miten niitä tehdään. No niin, moikka!